Moi! Terve! Kuvataan kuvaamista tällä kertaa. Musta on tuplakuvaamista. Tuplakuvaamista. Eli Ramblerista tulee juttua. Klassikot-lehtihän se oli. Klassikot-lehti on tullut nyt. Olkaahan tarkkana ostamaan lehteä sitten aikanaan. Kannattaa se ostaa kyllä varmaan ainakin. Klassikko-lehti on hyvä lehti, kannattaa vaikka tilata. Oo, ehdottomasti. Niin kuin vanhat koneetkin. Ja riippuu aina koneharrastuksesta. Kyllä, nimenomaan. Ollaan täällä lavalla. Jännä oli katsoa, että mitä kaikkea niin kuin pitää ottaa huomioon, kun kuvataan. Esimerkiksi peilautumisia ja kaikkea sellaista. On siinä monta asiaa huomioitava tuossa. Tarkkaa työtä. Niin on. Syksy on tullut tänne. Kyllä se nyt Rambler on otettu. Ainakin kuviin otettu. Niin. Mutta onhan sillä nyt sielu. On, tietysti. Hyvänen aika. Sielukas Amerikan lada. Onko pahasti sanottu? Mutta onhan se siihen aikaan ollut semmoinen aika pieni. Niinhän sitä on nimitetty joskus aikaa. Mutta kyllä se ihan mukava auto on. Kuuluu menneisyyttä. Onko muuten Rambler ollut, sehän on melkein Outokummussa ollut koko ajan, eikö ookki? Joo, kyllä se on tämä Rambleri ollut. Pienen hetken se oli välillä tuossa Savon puolella, mutta niin. Ei kaukana. Kyllä se on tässä muutamiin kymmenen kilometrin säteellä asunut koko ikänsä tässä. Niin, aika jännä. Alkuperäiseltä paikalta. Niin, aika jännä. Vaikka tuntuu, että se on niin muualta tullut. Erikoista. Tänne Outokumpuun se on uutena ostettu. Ja sullakin se on ollut kahdesti. Niin. Pienen hetken kävi silloin alkuajasta, niin poissa sitten tuli takaisin. Sitten se ilmeisesti tuli jäädäksi. Joo. Olisi sen varmaan saanut muutaman kerran myyttykin tässä välillä jo. Niin. En niin ole halunnut keskustella siitä. Ei tietenkään. Pitää on eihän sitä voi myyä. Tietysti minulle äsken tuli, kun se tuossa oli tuo, kun tulin tuohon ja tuo oli tuo Rambler tuossa. Ja sitten minä muistin, että kun Irvin oli joskus tällä lavalla, niin ihan tuli semmoinen tunne, että lavalla olisi tanssit alkamassa ja Irvi olisi jo tullut tänne. Se olisi voinut kuvitella sen ajavan tuommoisena. Niin, tai no, istuvan ei. Kyydissä niin. Ehkä kuitenkin. Niin. Ehkä kuski olisi ollut erikseen. Niin. Liekö tämä auto käynyt sillä omistajansa toimesta ne Irvinin keikalla? En tiedä. Minkälainen musiikkimaku hänellä oli. Niin, siis minä en muista itse, olinko mies siellä. En muista, voitko kuvitella. Mutta siis, koska sillä oli niin paljon näitä julkiksia ja niiden keikolla vaan käytiin yleensä aina. Niin.
Mutta siis tuota, hyvällä mahdollisuudella tämäkin auto on voinut tässä käydä sinne. Niin. Kyllä. Ihan hyvin on voinut käydä. On se ollut mahtava keikka silloin. 600 ihmistä täällä, ajattelin. Niin. Tuommoisella lavalla. Kolmelle saalle, kun se oli niinku, vai monelle, kun se oli... Oliko se kahdelle puolelle saalle vai kolmelle saalle mitoitettu? Minusta se oli vähän yli kolmelle tai jotain 300. Niin, jos sillä on 650 lippua myyty, niin ei sillä ole kyllä sopinut tanssimaan enää sisään. Ei. Ei ole sopinut. Ne on kaikki seissut siinä ojennuksessa. Vaihe on tämmönen auto. Siitä kuvaa edistyy asiaan. En menekään tuonne puolelle. Elämme sinne. Saattaa joutua kuvan vangiksi niin. Muuten. Niin, siellähän itse asiassa taitaa olla teidän mainospisteen tuo Amerikan raa. Kyllä, joo, katsotaan tutun näköinen. Joo, tuli vaan mieleen. Joo. Mutta ei ole saanut kuin tilaajat. Vai onko tuota myyty irrallisena? Mä en tiedä. Se tuli tuota jonkun kaverin kautta mulle. Joo. Kaveri ollut tilaaja sitten. Kaveri oli varmaan tilaaja tullut lähelle. Ja tuota, se antoi mulle sanoa, hänellä ei ole amerikkalaista autoa. Itse asiassa sillä kyllä myöhemmin oli semmoinen amerikkalainen niin. Autokin, mutta... No kuitenkin on ollut lehen tilaaja, se on tykännyt. Ja se on ollut varmaan meidän suosituimpia tilaajalahjoita ja avaimen perä. Koska mä olin nytkin Kouvolassa Amerikalta tapahtumassa. Joo. Ne ei ollut yksi eikä kaksi virtalukkoa, missä mä näin roikkuvan ton saman. Aivan, joo. Se on kyllä hieno. Se on tyyliltään, se sopii tuohon jenkkimeininkiin. Niin. Joo, minunkin täytyy näköjään kuvata se, minkä näköinen se on. Ei, kun mä pystyn tästä rajamaan silleen, että se ei näy. Tää on muuten hauska yksityiskohta. Motorola-merkki. Mm? Ja tuota, elektroninen lattasjännitteen säädin alkuperäinen ja vaihtovirtalaturi. Joo. Mielestäni se on aika moderni. Sille moderni ja 64 mallia. Kyllä. Eikä voine sanoa, että olisi mitenkään huonolaatista komponentia, että olisi joku edelleen toinen. Joo. Mopareihin erinäköisesti, että se sopii sinne kojelautaan. Että se istuu niin just tarkalla oikean mallisena. Niin ne on just merkki- ja mallikohtaisia. Juu. Niitä on valtavasti erilaisilla eri paneeleilla. Kyllä. Niin vaati kiihtyy. Miten niin ei? Lasinpyyhkeen teho on huonommin. Ai niin. Ai niin, se alipane niin. Jutun takia. Hetkinen, eli... Koneesta tulee voima, pumppuun. Kyllä, nokka-akselilta se pumppaa ihan niin kuin perinteinenkin mekaaninen bensapumppu, mutta sitten alapuolella on vielä toinen kalvo, mikä pumppaa alipainetta lisää. Eli tehostaa siis se... alipainetta, mikä menee taas tuonne pumpulle. Eli tämä letkuhan menee suoraan tuohon lasinpyyhkeen alipainin moottoriin. Joo, se käyttää sekä sen alipainetta että imusarjan alipainetta molemmat tuohon. Moottorita menee imusarjaltakin putki tänne pumpulle. Joo. Eli se tulee täältä kakka, niin tää menee imusarjaan tämä toinen. Joo. Imusarjaan, jota ei ole varsinaisesti edes. Niin, tai se on vain kopero kannessa.
siihen. En tiedä näkyykö se kuvissa, mutta... Mä otan varoissa vielä sitten siinä tapauksessa muutaman kuvan täältä uudestaan, jos se näkyy. Mä pystyn kuvan käsittelyllä sen poistamaan, pistämään kiinni, mutta... Niin. Onko arvoni, niin voi tuossa aamana tullut samaan etuun? Joo, se on totta, kun nyt kun Viro sanoit, niin kyllä se näin on. Voi se olla, että siinä johonkin taitoksen vähän porraspäkkin sinne tappaa. Liikenne on kovaa kyllä, koko ajan kulkee autoja, vaikka sunnuntaina. Niin. Kyllä se on vilkas liikenne tässä Kuopiossa. Mm, on se. On se. Auton valaistus tulee pitäisi. Tästä on sopivasti kahvin juontiin kohta. Kyllä varmaan kyllä on jo kahvin. Onko sä täällä kahvit vai? Totta kai. Mitähän se nyt olla lavakahvit? En tiedä, onko se sitten ennen palorinnolla vaan myöhemmin, niin. Niin, ilta on tässä tullut ja Arttikin jopa ehättäyty sisälle. Onhan tuo jo uutisten aika. No niinhän tuo on 8:30 uutisia lukko. Niin, ei lue vielä. Vai lukkeeko? Minun mielestä se on vielä tuota Saksan vaaleja. Koska no, minä aion katsoa ne uutiset. Niin, no tuo kello saattaa olla pari minuuttia eilen. Niin. Joo, niin, niin tota, tosiaankin, eli Ramblerista oli kyse tuossa videolla ja mikä tuossa nyt ensin oli. Rambleria siinä haastateltiin ja kuvattiin. Voiko sanoa näin? No niin. Ja Artsi haastateltiin ja Rambleria kuvattiin. Ja se juttu tulee joskus varmaan sitten tuonne. Ensi vuoden puolella, ei tämän vuoden puolelle eppäle, että ei kerki ennen. Joo. Jotta menee joku aika, mutta sielläpähän se joskus sitten ilmaantuu. Kyllä. Joo, ja tota, en tarkoituksella sitten mitenkään sitä kuvaajaa halunnut häiritä, enkä haastatella. Tai silleen niin kuin jututtaa tähän videoon sen enempää, että annettiin häneen tehdä työnsä rauhassa, ainakin yritettiin. yritettiin ja muuta, mutta tota niin... Todella mukava ihminen ihan. Ja kyllä. Oli kyllä tosi kiva. Juttu olisi riittänyt varmaan vaikka kuinka pitkässä aikaa hänen kanssaan. Kyllä, jos olisitte kuullut kaikki mielenkiintoiset autojutut, mitä me juteltiin, niin olisitte kateellisia. No niin. Mitä kaikkea ihanaa autohommaa saatiin jutella. Ja. Tosiaankin. Mutta... Harrastaja itsekin on vanhoja autoja kaiken näköisiä hänellä itsellä. Ja mielenkiintoisia. On tosi mielenkiintoisia, erikoisia. Kyllä. Mutta tota, kiitokset välitetään varmasti. Kyllä, kiitokset Jan Erikille kun kävit. Oli oikein mukava juttu tuokio. Joo. Toivottavasti vielä joskus nähdään ja ehkä nähdäänkin jonkun asian merkissä. Todellakin. Ja tuota, ostakkaahan kaikki katsojat sitten klassikkolehti. Ja muitakin noita autolehtiä. Katelkaa, siellä se juttukin tulee sitten joskus Rambleristakin. Kyllä. Rambleristakin kyllä varmaan esille. Sitten huomautetaan tuossa videolla, millä on niin, semmoinen lehti ilman muuta, ilmestynyt. Ilman muuta sitten sanotaan, mutta muutenkin. Haluukkaat saa käydä sen sitten ostamassa tai miksei vaikka tilatakin lehen. Mutta muutenkin siellä on mielenkiintoista katsottavaa ja lehissä tuommoisissa. Niin. Onhan ne. Klassikoita. Mukavahan niitä on lueskellut jo. Tutkia, niin, ei niitä... ihmiset on. Ja, tai en minä tiedä, nykypäivänä voi olla, että ei niin paljon enää ole niitä rakentajia. Että... Niin, sitä me just sanoin, että ei niitä välttämättä niitä autoja, niin luonnossa paljon näähän edes aina. Siihen nähden tuommoiset lehet on kivoja, sinne näkee erilaisia noita. Niin. Erilaisia sitten autoja. Kyllä, mutta tämmöisiin tunnelmiin ruvetaan tässä uutisia katsomaan ja... Näin. Minä yritän vähän aikaa neuloa, kun Aila ei ole tässä. Niin. Joo. Siinä olisi pientä urakkaa.
Pientä savottaa. Pientä savottaa viime talvena jo aloitin, mutta eihän Aila ole. Niin tota, no äsken se haukku kauheasti tota neuletta, että mikä tuo on. Hän ei ymmärrä mikä tuo, mutta sitä ennen se kyllä yritti repiä sitä aikaisemmin. Mutta tämmöisiin tunnelmiin tänään ja huomenna tai ylihuomenna, kun nyt seuraavan kerran videoja, niin tässä jotain muuta. Näähän sinne käypi. Ei kun moi. Moikka.